Matti tästä Trash-videosta, morjesta. Niin kuin joku teistä saattaa tietää, niin Trash-videon kanssa kuvattu leffoja jo 90-luvun alkupuolelta asti. Nyt kun näitä hyviä klassisia kuvauspaikkoja on kertynyt niin kuin enemmän kuin laki sallii, ja ajateltiin, että voisi olla aika tehdä pieni kurkkaus tuonne kulissien taakse. Harva esimerkiksi tietää, että tämä Suolijärven alue on vähän kuin Suomen Hollywood. Esimerkiksi tässä nähdään kohtaus elokuvasta Insanity vuodelta 1993. Maistuu toi lenkkeilykin ihan eri lailla, kun on perässä mielipuoli kirveen kanssa. Me ollaan nyt luottu pieni kaupunkisuunnistus teille 10 eri kuvauspaikasta Hervannan alueella. Eli videon kuvaustekstistä löydätte linkin karttaan ja tässä tulee tarkemmat ohjeet. Karttalinkkiä klikkaamalla tai QR-koodin kautta pääset Google Mapsiin, johon kaikki rastit on merkitty punavalkoisina kuvakkeina. Karttaan on merkitty valmiiksi reitti, jota on helppo seurata, mutta voit kiertää rastit myös haluamassasi järjestyksessä. Koko kierros on yhteensä noin 10 kilometriä ja sen voi kävellä kerralla tai useammassa osassa. Kun puhelimella klikkaat haluamaasi rastia, ilmestyy ruudun alareunaan kaksi vaihtoehtoa, lisätietoja ja reittiohjeet. Reittiohjeet opastavat sinut perille nykyisestä sijainnistasi ja kun saavut perille, niin klikkaa lisätietoja. Täältä löydät yhden tai useamman linkin, joita klikkaamalla näet kohtauksen, jota on kuvattu kyseisessä paikassa. Niille teistä, joille Trash-videon elokuvat ovat jo entuudestaan tuttuja, tämä kävely tarjoaa varmasti erilaista näkökulmaa. Ja kaikille uusille tuttavuuksille neuvoksi, pitäkää hatusta kiinni, sillä edessä on roisiannos, huonoa kielenkäyttöä, mauttomia vitsejä ja tarpeetonta videoväkivaltaa taattuun Trash-videotyyliin. Sit vaan liikkeelle ja antoisia kulttuurihetkiä kaikille. Ammon! Satanan vittu!